Virhe. Rasinkankaan kosto tulee olla ihan kauhea. Ja nyt teillä on vastassa koko yhteiskuntajärjestelmä. Herra Broman, te käytätte väärää pronominia, ei teillä vaan meillä. Hei Hautamäki, miten tommosen kullan voi vaihtaa käteiseksi rahaksi? Ihan helposti, mutta meillä on yksi ongelma vaan. Mikä? Meillä on lääkkeet loppu minulla ja mulla sekoo kohta pää. Älä nyt vielä mihkäs sekoo, ostetaan sulle aspiriinia tai basimysyä jotain. Rakkarit oli selvästi kehittelemässä jonkinlaista kuprua. Miten niin? No, onko teillä aavistustakaan siitä, minkälaisiin ongelmiin tollanen kultamäärä voi johtaa? Eihän sitä voi edes myydä. Sä oot kiittämätön Pelle. Takarontissa on semmonen kultamalli, millä sä voit ostaa Sirkus-sarjalla Norsuneen päivin. Teille ei riitä se, että te olette epäeroottisia ja haisevia elukoita, ei. Te olette kaiken lisäksi vielä tyhmiä. Nyt jumalauta! Käde!